kummista vei silloin aikanaan vei mut GPK jalkapallokouluun ja en tiedä, kiva laji. Sitä oltui käyty pelaamaan sitten. Taisteleva, äänekäs. Yritän voittaa niitä kakkospalloja siinä ja sitten antaa palloa vähän taitavammille pelaajille. Pelata simppeliä peliä. No, kauan aikana ei tuu paljon harrasteltua, mutta sitten ehkä kauan jälkeen sulkkista ja sali ja vähän lätkä. Kokenut, kotimaisempi, vahva. No joo, ei mulla itsellä mitään tavoitteita, että on se joukkueeksi tavoite ja sen mukaan mennä. No joo, ei mulla mitään oikein biisejä oikein ole. Haloo Helsinki on ihan hyvä. Kahvi. Sali. Makea. Ronaldo. Sisäsyri. Maali. Räppi.